Eliota ja Sjuor. Ei, mun nimi on Stilla ja mä oon 9-vuotias. Leon ja 8-vuotias. Mä oon 6. Mun nimi on Mai. Ja mun nimi siis on Otso ja mä oon 7 ja 1-luokalla. Mä oon Siiri ja mä oon 6-vuotias. Juuni on jäkäsyyrauha. Atta hande om jobbe. Oot se ja talt bra. Järjestelee koulutuksia. En mä osaa sanoa tai sille niin, että en mä tiedä tai osaa selittää. On tietokoneen ääressä. En oo kyllä ihan varma. Kirjaa juttuja ylös. Tehä. Et hiop. Grimstedt. Ratsastuksen opettaja. Ammattiurheilija. Jalkapalloa. Pankki. Mun äitikin on siellä. No siinä on vähän se, että mä en ole vielä varma. Eläinlääkäri. Poliisipäisyyden. Onko brändman?